Oikein hyvää huomenta teille kaikille ja tervetuloa Akavan järjestämään tilaisuuteen, jossa puhutaan sovittelujärjestelmän uudistamisesta. Sovittelujärjestelmä on hyvin olennainen osa työmarkkina- ja sopimustoimintaa ja sen toimivuudella on iso merkitys useaan eri asiaan. Akavaan yhdessä neuvottelujärjestöjensä eli Jukon julkisalan koulutettujen neuvottelujärjestöjä YTN eli ylemmät toimihenkilöt kanssa tehnyt esityksiä järjestelmän uudistamiseksi, joita tässä tilaisuudessa käydään nyt läpi. Olemme juuri julkistaneet nämä ehdotukset tiedotteen ja ohjelman muodossa löytyvät Akavan verkkosivulta akava.fi. Tervetuloa tilaisuuteen Akavan työmarkkinajohtaja Katarina Murto. Kiitos, hyvää huomenta. Jukon hallituksen puheenjohtaja oli Luukkainen. Hyvää huomenta. Sekä yhteenä puheenjohtaja Teemu Hankamäki. Hyvää huomenta. Teemu, kylmä aamu. Miten on aamu lähtenyt liikkeelle? No kyllä se on mukavasti lähtenyt siihen nähden, että parikymmentä astetta pakkasta ja autokin oli vähän kohmeessa, mutta tänne studion asti on päästy. Olli aktiivisesti päivittää somessa talvisia maisemia aamu. Oletko tänään jo tehnyt päivityksen, missä kävi aamukävelyllä? No tänään päivitystä He. ei ole tehnyt, mutta kyllä se aamu alkaa hyvästi kävelyllä yleensä aina. Hyvä. Tilaisuuden aikana chatissa voi esittää kysymyksiä. Niitä käydään Katarinan, Ollin ja Teemun kanssa tämän tilaisuuden aikana läpi. Oma nimeni on Jyrki Kemppainen. Olen Akava viestintäjohtaja ja toimin tilaisuuden juontajana. Lähdetään liikkeelle. Katarina, ole hyvä ja siirry tänne eteen. Käydään tämä meidän esitys sieltä, sieltä esittelypisteestä eteenpäin. Saat Katarina toiminut nyt parin kuukauden ajan Akavan työmarkkinajohtajana. Minkälainen työ tämä sovittelujärjestelmän uudistamisehdotusprojekti oli? No työ oli erittäin kiinnostava ja tehtiin erittäin intensiivisesti ja tehokkaasti todella hyvässä yhteistyössä Jukon ja YTN kanssa. Todella hyvä projekti. Lähdetään liikkeelle. Noin 10-15 minuuttia ja sen jälkeen jatketaan keskustelulla. Katarina käy läpi Akavan esitykset. Ole hyvä. Kiitos. Eli ennen kuin mennään näihin Akavan esityksiin, niin käy läpi hieman tätä taustaa, että miksi Akava ja neuvottelujärjestöt esittävät tätä sovittelujärjestelmän uudistamista. Meillähän on työmarkkinoiden toiminta ja työmarkkina ja sopimusjärjestelmä ollut aika isoissakin muutoksen kourissa nyt erityisesti viime vuosien aikana, mutta myöskin viimeisten vuosikymmenten aikana. Sovittelujärjestelmästä on säädetty työriitalaissa, joka on säädetty vuonna 1962 eli noin 60 vuotta sitten. Ja toimintaympäristö työmarkkinoilla on muuttunut hyvin paljon siitä lähtien, minkälainen ympäristö oli 60-luvulla. Elinkeinorakenne on muuttunut teollisesta yhteiskunnasta kohti palveluyhteiskuntaa. Meillä on työelämässä tapahtunut isoja muutoksia, muun muassa kohti digitalisaatiota. Ja myöskin julkisella sektorilla on tapahtunut muutoksia ja tulee tapahtumaan muutoksia. Ja myöskin sopimusjärjestelmässä on erityisesti viime vuosina tapahtunut verrattain isoja muutoksia. Keskitetyistä palkkaratkaisuista on siirretty kohti liittotason sopimista ja paine paikalliseen sopimiseenkin kasvaa koko ajan. Työehtosopimusten määrä tuntuu ei ainakaan laskevan ja myöskin työelämän muutokset aiheuttavat sen, että soveltamisaloissakin on verrattain päällekkäisyyksiä. Ja tämä työmarkkinoiden hajaantuminen ennakoi sitä, että meillä todennäköisesti työriitojen määrä tulee kasvamaan tulevaisuudessa. Ja jos katsotaan sitä, että, että mihin tarkoitukseen tämä sovittelujärjestelmä on luotu, eli ennen kaikkea sen tarkoituksena on edistää työmarkkinoiden vakautta, sopimusjärjestelmän toivomuutta, työrauhaa ja ennen kaikkea työriitojen nopeaa ratkaisemista. Ja nämä muutokset toimintaympäristössä ä, ovat johtaneet siihen, että katsomme akavassa, että tämä nykyinen sovittelujärjestelmä ei resursseiltaan ja menettelytavoiltaan pysty vastaamaan enää näihin työmarkkinoiden muutoksiin. Eli tarvitsemme tehokkaampaa ja toimimampaa sovittelujärjestelmää tämän sopimustoiminnan tueksi. Käytännössä, ä, miten sovittelu toimii, niin se pohjautuu aika pitkälle kulloisenkin valtakunnan sovittelijan toimintatapoihin ja menettelytapoihin. Laissa ei ole tästä sovittelutoiminnasta säädetty mitenkään ö, kovinkaan täsmällisesti, ja, ja on muodostunut myöskin sellaisia käytäntöjä, joita laissa ei säädetä eikä velvoiteta. Eli itse tästä sovittelumenettelyn kulusta, sovintoehdotuksen sisällöstä ja esimerkiksi palkkaratkaisun linjasta ei säädetä laissa mitään. Käytännössä sovittelu myös Suomessa käynnistyy vasta silloin, kun työriitä on jo eskaloitunut ja verrattuna esimerkiksi Ruotsiin, niin siellä painotetaan hyvin paljon enemmän tätä ennakoitavuutta, joka sitten edistää myöskin työriitojen nopeampaa ratkaisemista. Sovittelujärjestelmä on rakentunut hyvin pieneen organisaation tällä hetkellä ja se aika pitkälle henkilöityy kulloisenkin valtakunnan sovittelijaan ja katsomme, että erityisesti näissä työmarkkinan muutoksissa ja hajantumisessa osaamiseen ja sovittelijatoiminnan ja koko instituution puolueettomuuteen tulisi kiinnittää enemmän huomiota. Näin konkreettisiin Akava-ehdotuksiin, niin tämän työn taustalla on ollut professori Niklas Bruunin selvitys akava viime vuoden puolella. Mitkä olivat Bruunin keskeiset johtopäätökset tässä selvityksessä? Niklas Bruun teki erittäin ansiokkaan selvityksen Akava-uhreuksille ja hän nosti itse asiassa aika pitkälle samoja asioita esiin, mitä nyt, nyt osin esitämme tässä Akavan esityksessä. Että hän, hänkin korosti sitä, että, että sovittelijan instituutio tarvitsee tässä työmarkkinoiden muutoksessa resurssointia lisää. Lisää ja sovittelijoiden määrää tuli, tulisi lisätä ja hän myös kiinnitti huomiota tähän osaamiseen ja myöskin ennakoitavuuteen ja vertasi tätä suomalaista järjestelmää muun muassa Ruotsin ö, järjestelmään. Akava katsoja ja neuvottelujärjestöt katsovat, että toki ö, jatkossakin työehdoista ja virkaehdoista tulee, tulee ilman muuta sopia pääsääntöisesti työ- ja virkaehtosopimuksissa ja sopimuksiin pääseminen ä, tulee tapahtua totta kai ensisijaisesti osapuolten kesken. Mutta sovittelujärjestelmä on kiinteä osa tätä sopimustoimintaa ja Akava ja neuvottelujärjestöt ä, tavoittelevat ja haluavat sitä, että meillä on toimiva ja tehokas sovittelujärjestelmä, joka tukee tätä meidän sopimusjärjestelmänkin toimivuutta. Sitten mennään näihin Akavan esityksiin. Eli ää, lähtökohtana meidän esityksessämme on, että silloin kun valtakunnan sovittelijaa valitaan tai sovittelijoita valitaan, niin siinä valintaprosessissa jo tulisi tarkastella ja kiinnittää enemmän huomiota sovittelutoiminnan ja sovittelijoiden osaamisen ja puolueettomuuteen. Tämä lisäisi koko järjestelmän ja instituution arvostusta ja luottamusta työmarkkinoilla. Käytännössä valtakunnan sovittelija valitaan nytkin työmarkkinakeskusjärjestöjen ehdotuksesta ja pidämme tätä ensiarvoisen tärkeänä myös jatkossa, jotta keskusjärjestöjen asiantuntemusta ja sitä vahvistetaan ja otetaan huomioon vahvemmin sovittelijoita valittaessa. Ja tältä osin esitämme, että laissa tulisi säätää siitä, että työmarkkinakeskusjärjestöjen ehdotukset huomioidaankin sovittelijoita valittaessa. Työmarkkinoiden muutokset ja hajantuminen myöskin tarkoittavat sitä, jotta meillä sovittelujärjestelmä toimii mahdollisimman tehokkaasti, niin resursseja tulisi kyllä lisätä merkittävästi. Ja esitämme, että sovittelijoiden määrää lisätään niin, että valtakunnan sovittelijan määräaikaisen viran lisäksi perustettaisiin vähintään kaksi päätoimista sovittelijan virkaa. Toki jatkossakin voidaan sitten määrätä tarpeellinen määrä sivutoimisia sovittelijoita, kuten nytkin. Ää, riitojen laajuudesta ja, ja haasteistakin riippuen niin esitämme, että sovittelu, so, sovittelumenettelyssä olevaa riidan ää, sovittelua voisi tarvittaessa johtaa useampikin sovittelija. Sovittelijan ää, tehtävistä ja, ja velvollisuuksista on säädetty työriitalaissa hyvinkin yleisellä tasolla, ää, jotta luottamus tähän järjestelmään vahvistuisi niin esitämme, että sovittelijan puolottomuudesta säädettäisiin lain tasolla. Toki käytännössä sovittelijalla on aina ä, tausta joko työnantajapuolta tai palkansaajapuolelta, mutta järjestelmän toimivuuden kannalta ja luotettavuuden luottamuksen lisäämisen kannalta ä, ehdotamme, että tämä puolueettomuus kirjattaisiin vahvemmin lainsäädäntöön. Sitten haluamme panostaa tähän sovittelutoiminnan ennakoitavuuteen eli Esitämme niin, että sovittelijalla olisi velvollisuus tarpeen mukaan myöskin edistää neuvottelujen etenemistä jo hyvissä yön ennen kuin työriita eskaloituu. Ja myöskin niin, että nykyistä vahvemmin sovittelijalla olisi velvollisuus käydä osapuolten kanssa vuoropuhelua myöskin sopimuskauden aikana, mikä lisäisi myöskin sitten sovittelutoimiston tietoisuutta. Sektor, eri sektoreiden ja eri toimialojen tilanteista ja mahdollisista haasteista, kun työsopimukset ovat päättymässä. Ää, tällä hetkellä Suomessa ei ole sellaista puolueetonta instanssia, joka tuottaisi ää, tarkempaa talous- tai palkka-ansiokehitystilastoa neuvottelutoiminnan tueksi. Ja Esitämmekin, että sovittelutoimiston yhteyteen perustettaisiin puolueeton talousyksikkö, joka tuottaisi tällaista talous- ja palkkakehitystilastoa neuvottelujen tuoksi niin talouden kokonaistilannekuvasta kuin myöskin eri aloilta. Ja tämä myöskin lisäisi sitten kaikkien osapuolten yhteistä ymmärrystä talouden tilannekuvasta ja edistäisi sitten ää, sopimukseen pääsemistä ja neuvottelujen etenemistä. Myöskin esitämme, että osapuolella tulisi olla velvollisuus toimittaa oman alansa talous- ja palkkakehitystilastoja sovittelijalle puolin ja toisin. Ja niin, että sitten sovittelutoimistosta saatavia taustatietoja käytettäisiin neuvottelujen pohjana. Itse sovittelumenettelystä, niin työriitalaissa siitäkin on säädetty hyvin, hyvin niin kuin yleisellä tasolla ja se pohjautuu aika pitkälle ehkä vakiintuneisiin käytäntöihin ja toisaalta valtakunnan sovittelijan itsensä luomiin käytäntöihin. Ja me ehdotammekin, että laissa säädettäisiin selkeästi määräajat sovittelun aloittamiselle, itse sovittelun menettelylle sekä myöskin pakollisen sovintoehdotuksen antamiseen. Ja tämä toisi sitten ehkä enemmän ryhtiä ja tehokkuutta ja vältettäisiin ne viiveet, mitä sovittelutoiminnassa on. Meillähän sopimuskaudet päättyvät nykyisin aika tiiviillä aikavälillä 3-4 kuukauden välillä, jolloin sit se aiheuttaa myöskin aika lailla sitä sumaa mahdollisesti sinne sovittelutoimistoon ja se puoltaa myös näitä resurssien lisäämistä, mutta myöskin sitä, että äh, säädettäisiinkin säädettäisiin tietyistä määräajoista laissa. Ja tämähän tarkoittaa puolin ja toisen kyllä lisää velvoitteita ja sitoutumista itse tähän tähän sopimustoimintaan ja myöskin sovittelujärjestelmään. Sovintoehdotuksen antaminen tulisi olla pakollista tiettyyn määräaikaan mennessä, vaikka neuvotteluissa ei olisi osapuolten välillä tapahtunut etenemistä. Ja esitämme myöskin, että neuvotteluosapuolet toimittaisivat neuvottelutavoitteensa sovittelijalle tiettyyn määräaikaan mennessä ennen kuin sopimuskausi on päättynyt, eli ennen työrauhan päättymistä. Näin tämä lisäisi myöskin sitten sovittelijatoimiston tietoisuutta mahdollisista ää, kysymyksistä ja seikoista, jotka siellä mahdollisesti nousee esiin, kun työrauha on päättynyt, jos sopimukseen ei ole päästy. Myöskin ehdotamme, että ää, neuvotteluosapuolet ää, täsmentävät ja yksilöivät ää, riidan kohteet tiettyyn määräaikaan mennessä. Ää, ja tämä tulisi myöskin säätää laissa. No sitten vielä sovintoehdotuksesta. Tämäkin pohjautuu aika pitkälle valtakunnan sovittelijan ja sovittelijatoimiston oman käytäntöön, että milloin hän julkaisee tai milloin sieltä julkaistaan sovintoehdotus tai julkaistaanko sitä ja esitämme, että sen tulisi olla julkinen, kun osapuolet ovat esittäneet sovintoehdotukseen kantansa. Tämä toisi lisää läpinäkyvyyttä ja avoimuutta ja ehkä myöskin sitten äh, tietynlaista painetta neuvottelujen etenemiselle. Jos sitten joku osapuolista ei hyväksy tätä sovittelijan sovintoehdotusta, niin sovittelua tulisi jatkaa piipymättä Ja tähän myöskin säädettäisiin määräaika. Nykyinen käytäntö on johtanut siihen, että noudatetaan niin sanottua yleistä linjaa eli käytännössä päänavaaja asettaa sen palkankorotustason, vaikka tästä ei ole laissa säädetty eikä tästä ole yhteisesti työmarkkinoilla sovittu. Ja katsomme, koska nyt käymme tätä jatkossa liittokierrosta, niin silloin toimialojen tilanne tulisi ottaa vahvemmin huomioon. Huomioon eikä tällaiselle yleiselle linjalle ole perusteita, että esitämme, että lain tasolla säädetään sovittajalle velvollisuus antaa sovintoehdotus ottaen huomioon yleinen taloustilanne, mutta erityisesti kyseisen toimialan tilanne sekä myöskin työn vaativuuteen ja sen edellyttämään osaamiseen nähden liittyvät seikat, mikä lisäisi sitten oikeudenmukaista palkkakehitystä. Ja erittäin tärkeänä seikkana haluamme äh, esittää ja korostaa sitä, että sovittelijan ei tule olla sidottu mihinkään aiempiin äh, neuvotteluratkaisuihin eikä sovintoehdotuksiinsa. Eli toimialojen tilanne täytyy tarkastella ottaa huomioon vahvemmin. Lisäksi sitten viimeisenä esityksessä, äh, esityksessä ehdotamme, että laissa tulisi säätää siitä, että myöskin uusi työehtosopimus olisi mahdollista sovintoehdotuksen kautta. Äh, teoriassa tämä on mahdollista jo nyt, mutta haluamme vahvistaa tätä myöskin lainsäädäntötasolla. Eli tässä Akavan esitykset. Kiitos Katarina. Iso, iso paketti, selkeä esitys. Ole hyvä ja palaa tänne tota, studion puolelle. Jatketaan keskustelulla. Otetaan mukaan Olli ja Teemu. Olli, kuinka isosta asiasta on kysymys, kun puhutaan sovittelujärjestelmän uudistamisesta? Kuinka merkittävä juttu tämä on? No onhan se iso asia jo siitä lähtökohdasta, että sovittelujärjestelmä on iso osa koko työmarkkinakentän toimivuutta. Ja jos sopija osapuolet eivät neuvotteluosapuolet pääse, pääse sopimukseen, joka valittavasti aina silloin tällöin on edessä ja näin tapahtuu, niin silloin tarvitaan ulkopuolista sovittelua. Ja nyt on ollut aika paljon keskustelua, oli viime kerroksen yhteydessä eri suurista keskustelua, että pitäisikö tätä jotenkin reivata. Ja Akava on lähtenyt ihan oikealla tavalla. Me ollaan tätä mietitty tosi perusteellisesti, että mitä tälle pitäisi tehdä. Ja nämä esitykset on sitten tuotu tähän keskustelun jatkon pohjaksi. Teemu Yte on ollut tietysti tässä tosi tiivisti mukana tässä työssä, joka Katariina äsken esitteli. Sama kysymys sinulle. Kuinka isosta merkittävästä asiasta on kysymys? No, kyllähän sovitteluinstituutio ja tämä järjestelmä niin voi sanoa, että merkitys on ja pitäisi olla koko ajan suurempi. Et tiedetään jo pelkästään tämä resurssipuoli tällä hetkellä, että meillä on yksi päätoiminen valtakunnan sovittelija ja käytännössä kaksi sivutoimista sovittelijaa, jotka yleensä sitten kutsutaan paikalle, kun oven taakse saattaa kertyä jonoa. Ja tehtävähän on niin kuin vaikea, mutta erittäin merkityksellinen. Kysymyshän kuitenkin on siitä, että ollaan sovitteli, sovittelijan ja sovittelutoiminnan tarkoitus on estää ilmoitetun lakon tai työsulun toteutuminen, ja josta tiedetään, että niistä on aina taloudellisia mm. seurauksia. Eli, eli merkitystä on, ja, ja, ja nyt ollaan lähdetty näillä ehdotuksilla sitten kohottamaan keskustelua siitä, että onko tämä nykytilanne enää vastaa tätä päivää ja meidän, meidän mielestä mielestämme ei vastaa. Ja, ja, on selvästi tämä järjestelmä jonkinlaisen remontin tarpeessa. Nyt kun näitä esityksiä on tehty, niin minkälaisella aikataululla oli sinun mielestäsi tätä pitäisi nyt viedä eteenpäin? Milloin uuden tyyppinen järjestelmä voisi olla toiminnassa? No sehän on oikeastaan niin partien ja tietysti poliittisenkin toimijan käsissä, että miten tämä etenee, mutta itse näin näin, että nyt nämä esitykset on hyvä pohja jatkaa keskustelua varsin ripeällä aikataululla. Ja uskon, että ja olen, itse varma siitä, että näillä ehdotuksilla niitä keskustelu lähtee nyt varsin reippaasti liikkeelle. Ja kyllä minä itse ajattelisin näin, että tämän kevään aikana pitää käydä jo varsin perusteellinen keskustelu sovittelujärjestelmistä niin, että mahdollisista uudistamistoimista ainakin osittain olisi jo yhteinen näkemys tuossa kesän päällä ennen kuin seuraava neuvottelukierros on käynnissä oikein kovalla volyymillä. Liikkeellehän se lähtee jo tänä keväänä jossain määrin. Eli aikataulu Teemu per heti? No niin, pian kuin mahdollista. Mihin sitten se näyttää, että mihinkä on, mihinkä on mahdollisuus, mutta, mutta mielellään heti. Kysymys Katarin tässä esityksessä todetaan, että puolueettomuus lakiin pohjautuen. Aukaset tätä, mitä se tarkoittaa? Kyllä. Missään nimessä tämä ei tarkoita kritiikkiä nykyistä eikä aiempiakaan valtakunnan sovittelijoita kohtaan, vaan me haluamme korostaa ennen kaikkea sitä, että sovitteluinstituutio saisi vielä korkeamman painoarvon tässä työmarkkinoiden toiminnassa ja tukisi sitä sopimustoimintaa ja sopimusjärjestelmää. Ja kyllä se on itse asiassa koko sovittelutoiminnan lähtökohta, että sovittelu on mahdollisimman puolueeton kommentit Olilta ja Teemulta tähän puolueettomuusnäkökulmaan. Hyvin tärkeä asia, mutta myös herkkä asia. Se on erittäin herkkä asia. Täsmälleen samaa mieltä ja haluan myöskin painottaa sitä, että tässä ehdotuksessa tämän puolueettomuuden korostamisessa ei ole pohjalla epäilys tai väite, että joku aiempi tai nykyinen valtakunnan sovittelija ei olisi puolueeton. Me halutaan vahvistaa sitä, ja, ja tota, kaiken kaikkiaan tässä uudistusehdotuksessa on taustalla se ajatus, että lisää painetta sille, että sitä normireittiä, normaalia reittiä, eli sopia osapuolten kesken sopimuksen pääsyä halutaan niin kuin vahvistaa ja painetta sille, että se syntyisi omin voimin, niin tätäkin kautta itse asiassa lisätä. Ei niinkään se sovittelijan mm. ensisijaisuutta, vaan toissijaisuutta, mutta, mm. mutta sen toissijaisuuden kautta niin sitten sitä Puolueettomuuden näkökulmasta ja kyllä, jos ajatellaan esimerkiksi julkisen sektorin kautta niin se puolueettomuuden kysymys ja sitten se, että sinne on kirjattu, että se ei olla sidottuja aiempiin tehtyihin ratkaisuihin, niin halutaan korostaa, että toimialoilla on erilaisia tilanteita ja erilaisia tarpeita kehittää, niin se sovittelujärjestelmä ei saa tulpata sitä. Teemu, kommentti tähän puolueettomuuteen. No, tietysti se on osa, siihen liittyy luottamus ja että kaikilla osapuolilla on sellainen tunne ja sellainen näkemys, että, että sovittelutoiminnalla saavutetaan niin kuin oikeudenmukainen ja tilanteeseen sopiva ää, lopputulos. Kaiken kaikkiaan, jos mietitään näitä ehdotuksia, mitä meillä nyt on pöydällä, niin se perussyy, Katarina sitä tässä hiukan kuvaskin jo nämä lähtökohdat tällä, niin ää, oikeastaan siinä on parikin perussyytä. Ensimmäinen on eittämättä koko toimintaympäristön muuttuminen. Ja siitähän on vaikka tällä hetkellä hyvä esimerkki siitä, että... Tai oikeastaan sopimusjärjestelmän puolelta ensin, että mehän on käytännössä... Suomessa ei tehdä enää keskitettyjä ratkaisuja. Aikaisemmin pitkään tupojen, myöhemmin kikyjen, raamien, työllisyys- ja kasvusopimusten nimissä. Ja silloin tavallaan... Nämä sopimuksethan suhteellisen vaivattomasti kuitenkin implementoitiin sitten alakohtaisiin työehtosopimuksiin ja siinä mielessä tämmöisiä niin kuin työriitojen mahdollisuus ylimalkaan oli niin kuin vähäisempi. Nyt on siirrytty suoraan toimialakohtaiseen itse ja osittain yrityskohtaiseen sopi, sopimiseen mm. ja tämä tuo tähän diversiteettiä. Sitten tietysti niin, sopimusten sisältöhän on paineessa eli kun työelämä, mm. työmarkkinat on muuttuneet niin sekä Ymmärrettävästi työnantajapuolella, mutta myös työntekijäpuolella on erilaisia paineita näiden sopimusten uudistamiseen ja sisällön kehittämiseen. Eli siis elämme tavallaan monimuotoisemmassa markkinassa kuin aikaisemmin. Ja tämä todennäköisesti riski sille, että generoituu mm. erilaisia työriitoja on tällä niin kuin nyt paljon suurempia erityisesti tulevaisuudessa. Tämä on olennainen asia, mistä Teemu puhuu eli tästä muutoksesta. Olli, nykyinen järjestelmä perustuu 60-luvulla säädettyyn työriitalakiin ja niin kuin Teemu tässä totesi, paljon on muuttunut sen jälkeen. Vielä kommentti sinulta, ne olennaisimmat muutokset, jotka nyt on koettu, niin mitä ne sun mielestä on? No, niin kuin tuossa Teemu hyvin kuvasi, niin me on tehty nyt oikeastaan vuosikymmen hyvin keskitettyjä ratkaisuja. Ja kyllä tämän hetken tilanne on sellainen, että myös sovittelujärjestelmä, vaikka keskitetyistä sopimuksista on luovuttu. Itse Tuottaa edelleenkin varsin keskitettyjä mm. ratkaisuja. Eli, eli tota, kun sovittelijan kautta haetaan ratkaisua, niin se lopputulema on se, mikä on tehty jo aikaisemmin, eli varsin keskittyjä ratkaisuja. Tämä muutos, mitä Teemu kuvasi, on, on merkittävä syy sille, että tätä koko järjestelmää pitää katsoa uusiksi. Ja kyllä, mä niin haluan painottaa sitä, että tämä toimialakohtaisten erityiskysymysten ratkaiseminen vaatii myös sovittelujärjestelmän uudistamista. Ja nimenomaan tässä on. Hyvällä ja tärkeällä tavalla sitä perustaa, miten sitä sovittelujärjestelmää sitten toteutetaan, niin haluttu reivätä ottaen huomioon, että toimialojen erilaiset tilanteet. Otetaan täältä chatista ensimmäinen kysymys. Eli tässä akamakin ehdotuksessa ehdotetaan tämän järjestelmän vahvistamista, eli lisäresursseja. Mistä löytyvät tota, osaavat henkilöt sovittelujärjestelmän? Tehtäviä. Mistä tällaisia henkilöitä löytyy, jotka pystyy sitten sovittelemaan samaa ratkaisuja aikaisin? Katarina, aloita sinä. No, kyllä varmasti täytyy olla sitten sitä osaamista ja kokemusta työmarkkinatoiminnasta ja työ-, ja virkaehtosopimustoiminnasta joltakin sektorilta tai joltakin jommalta kummalta puolelta. Ja kyllähän toimijoita on paljon, neuvottelijoita on paljon. että uskon, että jatkossakin löytyisi aivan varmasti osaavia, osaavia ihmisiä enemmänkin niin niihin tehtäviin sovittelutoimistoon. Ovatko Teemu nämä työt taikurihommia? No e eivät ole Harva, harvat työt ovat taikurin hommia ottamatta, Eli kyllähän kyllä tota, tässä ajatellaan sovi, sovittelijan ö, niin kuin osaamista ja muuta, niin kyllähän se varmaan on jotakin, joka syntyy kokemuksen kautta. Siinä varmaan ihan peruslähtökohta on se, että henkilöllä on suhteellisen hyvät tai sanotaan erinomaiset tiedot siitä, minkälaisia on keskeisten työ, työehto ja virkaehtosopimusten sisältö ja myös kokemusta niiden neuvottelusta, joka tietyllä tavalla on oma, oma myöskin maailmansa. Tämä on varmaan se perusidea ja tietysti sitten varmaan tähän liittyy toki se, että, että jos mennään, kuten erilaisissa rekrytointiasioissa mennään, mietitään myös henkilön muita ominaisuuksia, niin sitten varmaan tietysti tulee myös esiin se puoli, että on semmoinen henkilö, joka nauttii luottamusta joka suuntaan. Olli, tässä tilaisuudessa ei rekrytointia tietystikään harrasteta eikä puhuta siitä sen enempää, mutta tämä osaaminen, olet ollut pitkään mukana tässä työmarkkinatoiminnassa, niin mistä tämän tyyppistä osaamista löytyy ja onko Suomessa sitä riittävästi? En ole yhtään huolissaan sen suhteen, etteikö toimijoita ja oikeita henkilöitä löytyy. Mm. löytyisi tähän tehtävään. Runsauden pula varmasti on sen suhteen ja, ja niin kuin tässä kollegat aikaisemmin sanoivat, niin meillä on kokeneita toimijoita ja, ja mm. sieltä löytyy hyviä soveliaita ihmisiä tähän Ihan samaa toistelen, kuin mm. Katariina ja Teemu tuossa totesivat, että se omakohtainen kokemus ja sitten sopimusten tuntemus on perusta, jolle, jolta sitä rekrytointia varmasti sitten tullaan tekemään ja pitää Jee. tehdä. Ja sitten nimenomaan henkilö, <coughs> joka, joka pystyy sitten vaikeissa, nehän tilanteethan on siinä vaiheessa, kun sovittelussa on hyvin vaikeita, niin mm. pystyy myös henkilökohtaisilla ominaisuuksillaan sekä löytämään uusia tulokulmia ratkaisuiksi, että herättämään sitä luottamusta osapuoliin. Se on tärkeää. Mm. Teemu, toteat tänä aamulla meidän yhteisessä julkaistussa tiedotteessa, että sopimustoiminnan lähtökohtana on jatkossakin sopimukseen pääseminen ensisijaisesti neuvotteluosapuolten kesken. Työmarkkinat ja kollektiivinen työehdoista sopiminen näyttää kuitenkin, kuitenkin muuttuneen yhä hajanaisemmaksi. Tämä lisää alttiutta työriitojen syntymiseen tulevilla sopimuskierroksilla. Aukaset tätä ajattelua vielä. No, se on tietysti selvää, että osapuolilla on vastuu siitä, että, että sopimukset lähtökohtaisesti saadaan aikaan, ja eikä sitä vastuuta erityisesti olla niin kuin, siirtämässä minnekään. Mutta se, tämän asian ei, niin kuin, se ei voi estää sitä, että me, meillä on, niin kuin, pitää käydä debaatti tämän sovittelujärjestelmän niin kuin, nykytilasta ja sen kehitystarpeista. Ja ä, sitten voisi ajatella, että, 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 miten tämä tilanne on muuttunut, mikä vielä ä, puoltaa sitä, että jotain on tehtävä, niin ajatellaanpa nyt vaikka tätä tilannetta, palaan tähän monimuotoiseen tai monimuotoisuuteen tai diversiteettiin, niin meillähän on esimerkiksi nyt tämän COVID-tilanteen johdosta niin aivan korostetusti käsillä semmoinen näkymä tähän lähivuosille, että erityisesti eri toimialojen ja mutta myös yritysten tilanne saattaa olla hyvin erilainen. Mm. Ja tämä on siis todellakin hyvin erilainen maailma, missä me olemme tottuneet elämään aiemmin. Ja nämä faktat huomioon ottaen, niin, niin tota, tälle uudistamiselle on, on se tarve. Nyt taidetaan olla aivan olennaisen äärellä, eli mitä tämä koronavirus tarkoittaa koko suomalaisille työmarkkinoille? oli mikä näkemys sinulla on tuleva sopimuskierros ja korona? Mikä, mitä ne toisillensa tarkoittavat? Kyllä. Aivan varmasti uudella tavalla joudutaan seuraavalla sopimuskierroksella myös arvioimaan erilaisten tehtävien niin kuin kuormittavuutta, ja, siis työtehtävien kuormittavuutta ja, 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 tota, ja työn vaatimuksia, että mitä se työn tekeminen onnistuneesti niin edellyttää työntekijöiltä. En missään tapauksessa halua asetella vastakkain julkista ja yksityistä Joo. sektoria, mutta kyllähän tosiasia on nyt se, että näissä vaikeissa koronatilanteissa, jossa nimenomaan elinkeinoelämä on tosi suurissa vaikeuksissa, niin julkinen sektori kannattelee koko yhteiskuntaa. Siellä päiväkodit pyörii koko ajan, alakoulut pyörii koko ajan, koulutoimi toisin kuin missään muualla maailmassa pyörii koko ajan, terveydenhuolto on tosi kovilla. Niin näitä erityiskysymyksiä koronan seurauksena tulee seuraavan sopimuskerroksen neuvottelupöytiin aivan taatusti. Sitten mennään tähän sovittelun aloittamiseen. Tässä Akavan ehdotuksessa ja tänään julkaistustiedotteessa Teemokin ottaa tähän kantaan. Eli, eli, sovittelijalla olisi velvollisuus tarvittaessa edistää neuvotteluiden etenemistä jo hyvissä ajoin ennen kuin työriitä käristyy. Katarina, mitä tämä tarkoittaa? No se tarkoittaa käytännössä sitä, mihin vähän Niklas Bruunkin viittasi, kun hän vertaili näitä eri maiden sovittelujärjestelmiä. Ja esimerkiksi Ruotsissa on, siellä on huomattavasti isommat resurssit tähän sovittelutoimintaan ja myöskin painotetaan enemmän sitä ennakoitavuutta, joka sitten myöskin ehkäisee niitä työriitojen syntymistä. Ja itse näen koko tämän niin kuin Akava- ja neuvottelujärjestöjen esityksen siitä näkökulmasta, että nimenomaan se tukisi sitä, että osapuolet pääsisivät neuvotteluratkaisuun. Eli ei tulisi semmoista automaattia mennä sovittelijan toimistoon hakemaan niitä ratkaisuja. Teemu. Niin, siis tällä hetkellä tämä järjestelmä suurin piirtein toimii pääasiallisesti niin, että, että sovittelijan asiakkaaksi siirrytään vasta siinä vaiheessa, kun työtaistelun varoitus on jätetty. Ja, ja, tuota noin, niin, ja voisi ajatella, että Ruotsin mallihan on, toimii eri tavoin. Eli sovittelija on, ensinnäkin hänellä on rooli jo yleensä ottaen sopimuskauden aikana ja sitten vielä tämän, kun neuvottelut on käynnistymässä, niin esimerkiksi näiden jätettävien neuvottelutavoitteiden ja muiden suhteen. Ja mun mielestä pitäisi tavalla tai toisella liikkua tähän suuntaan. Uskon, että siitä on selvää etua. Se ei tarkoita sitä, että neuvotteluosapuolet siinä kohtaa ikään kuin antaa, antaa neuvottelumandaattinsa ulos, vaan, vaan uskon, että se johtaa siihen, että jos kriisi on syntyäkseen, jos työriita on syntyäkseen, niin sovittelijalla on todennäköisesti paremmat edellytykset se ratkoa. Ja nopeammin ja tehokkaammin. Mm. Osataanko Ruotsissa tämä ennakoiva sovittelu paremmin kuin Suomessa? En osaa arvioida, mutta, mutta tuota, voihan tietysti varmaan sanoa, että no työriitoja Ruotsissa ilmeisesti vähemmän kuin Suomessa, mm. mutta siihen on varmaan muita syitä myös kuin tämä, tämä asia. Niin osataan tai ei. Meillä mm -hmm. näkyy sitä, että me halutaan tätä ennal Joo. aikaisemmin mukaan tuloa sovittelijalle, jos, varsinkin jos näky on se, että tässä on ylivoimaisia ratkaistavia kysymyksiä parttien mm -hmm. partien kesken. Niin. Olli, toteat tiedotteessa, että nykyisen järjestelmän mukainen niin sanotun yleisen linjan vaaliminen estää alakohtaisten ratkaisujen rakentumista ja palkkatasa-arvon huomioon sovittelujärjestelmän kautta. Aukasit tätä. No. Niin Kuten tuossa vähän aikaa sitten oli esille, niin tämä järjestelmähän toimii tällä hetkellä nyt niin käytännössä, että joku, kuka sitten onkaan semmoinen suurempi ala, yleensä vientiala tekee sopimuksen ja ei siinä mitään, hyvä näin. Mutta sitten jos jo, puoli ei, ei, meinaa päästä siihen yleisön. No, Sitten mennään hakemaan se sovittelujärjestelmän kautta. Mennään sovittelijoita hakemaan. Lopputulema näyttää olevan se, että joka ainoa ratkaisu on päättynyt sovittelussa. Siihen se palkkataso on se yleinen linja. Jahnataan ja jahnataan ja sitten sillä tullaan ulos. Eli hyvin keskitetty järjestelmä. Ja tämä ei anna riittävästi mahdollisuuksia alakohtaisten ratkaisujen tekemiseen. Tietysti mä katson julkisen sektorin näkökulmasta erityisesti sitä kysymystä. Ja, ja tota, siellä on paljon palkkatasa-arvon kehittämiseen naisvaltaisten alojen palkkakehitykseen liittyviä kehittämistarpeita. Joo. Jos niistä ei päästä työnantajien kanssa ratkaisuun, niin tässä, tässä uudistetussa sovittelujärjestelmässä niitä pitää pystyä tekemään sit sitä kautta, eikä niin kuin nyt on, että siellä haetaan vaan se sama taso. Otetaan chatin kautta seuraava nyt. kysymys. Jos jatkossa neuvotellaan joka alalla erikseen ja vielä paikallisesti voi työriitojen sovittelua tulla moninkertaisesti nykyiseen määrin. Kuinka paljon resursseja pitäisi olla, jotta tästä työstä ylipäätänsä selvittäisi? No se onkin hyvä kysymys, ja tilannekkaan se sitten määrittää aikana, jos tämmöinen tulee, mutta että kyllähän tämä näkymä on tietysti tämmöinen, että, että tähän voi nyt ottaa esille vaikka senkin, että mehän viime lokakuun lopulla niin kuultiin metsäteollisuuden linjaus siitä, että he eivät enää toimialallaan tee valtakunnallisia työehtosopimuksia, vaan että so, kollektiivisopiminen siirtyy yrityksiin. Ja tietysti niin, jos tämä, tämän tyyppinen toiminta on jollain aikajaksolla niin kuin valtavirtaa, mitä mä en itse asiassa pidä niin järkevänä edes, mutta jos näin, näin kävisi, niin, niin silloinhan me ollaan tietysti hyvin erilaisessa maailmassa siinäkin suhteessa, että jos Suomessa on tällä hetkellä muutama sata työehtosopimusta, niin tämmöisessä tilanteessahan niitä voi olla vaikka 5000. Ja se ehkä sitten, ja myös työrauha, kysymys siirtyy yritystasolle yksittäisiin yrityksiin, ja sitä kautta niin kyllä sovittelujärjestelmä noin ainakin periaatteessa on aivan erilaisen, niin kuin, erilaisten vaatimusten edessä. Teemu puhui yksityisen sektorin näkökulmasta, ja minun asiani ei ole hirveästi sitä kommentoida. Varsinaisena toimijana, kun en sillä puolella niinkään ole tosi yliopistojen kautta kyllä, niin, niin tässä on tosiaan niitä esim, elementtejä ilmassa, että siellä ollaan kohta yrityskohtaisissa sovitteluissa. E, eihän todellakaan se näky ole se, että jos mennään yrityskohtaisen sopimiseen, niin se jotenkin helpottuisi tämä tilanne. Sehän lisää selkeästi työmarkkinahäiriöiden riskiä ja mennään mm. sitten sovittelijalta hakemaan, uskon tämän käytänteen lisääntyvän. Joo, ehdottomasti samaa mieltä Teemun ja Ollin kanssa, että jos se kehityssuunta johtaa siihen, että halutaan ää, siirtyä näistä kollektiivisista työehtosopimuksista enemmän sinne yritystasolle, niin kyllähän se uhkaa eskaloitua ja myöskin mm. sitten polarisoida työmarkkinoita ja niitä työriitoja varmasti tulee enemmän. Että se ei välttämättä ole toivottu kehityssuunta ei niin Suomen kuin ei myöskään niin työnantajan työntekijäpuolen kannalta. Katariina, Akavan esityksessä ehdotetaan, että sovittelijatoimiston yhteyteen perustetaan uudeksi toimielimiksi puolueeton talousyksikkö. Kyllä. Joo, meillä ei tällä hetkellä, niin kuin esittelyssä aiemmin totesin, niin ei ole tällä hetkellä sellaista instanssia, joka tuottaisi tarkempaa tilastoa palkkakehityksestä tai yleisestäkään taloustilanteesta neuvottelujen tueksi. Suomen pankki toki tuottaa tietyn tyyppistä, mutta se ei oikein ole. Suomen Pankin tehtävä mm. ottaa niin selkeästi kantaa sitten eri, esimerkiksi eri sektoreiden tai toimialojen tilanteeseen. Ja kun tukusetokin lopetettiin, niin me tarvitsemme selvästi sellaisen ä, talous, ä, talousyksikön tai, tai elimen, joka tuottaisi sitten ja tukisi tätä sopimustoimintaa. Ja se olisi luontevaa perustaa tämän sovittelutoimiston yhteyteen. Puhutaan Teemu minun luvuista ja sinun luvuista puolueeton talousyksikkö, miltä se kuulostaa? No kyllä se tähän maailman aikaan kuulostaa tarpeelliselta, koska tässä on tosiaan, niin kuin Katarina sanoi, niin oikeastaan Suomesta on hävinnyt tämmöiset foorumit, joilla voitaisiin ylimalkaa luoda jonkinlaista, sanotaan yhteistä, ei sellaista, ei allekirjoitettavaa tilannekuvaa, mutta yhteistä mm. näkemystä siitä, missä taloudellisesti ollaan, kun esimerkiksi näihin neuvottelukierroksiin käydään. Ja semmoisia foorumeita meillä ei ole. No tietysti tähän voi, tämä voi haastaa kysymällä, että eivätkö osapuolet voi käydä keskenään tällaista keskustelua. Ja sitten ehkä tullaan tähän kysymykseen, jolla, jolla aloitin, mm -hmm. että on, on ehkä minun lukuja ja sinun lukuja. Ja, tai sitten ehkä on niin, että niitä lukuja ei ole välttämättä kovin paljon ollenkaan. Joten mm -hmm. ehdottomasti kannatan sitä, että, että tässä yhteydessä ja aikavan esityksen mukaisesti niin sovittelijatoim sovittelijatoimella olisi myös sitten tämä rooli. Ja siitä päästään myös siihen, että, että tilanteita... Voi ja kannattaa tarkastella toimialakohtaisesti, koska toimialakohtaisiin hmm. sopimuksiin on menty ja niitä erityisesti myös työnantajapuolelta on haluttu, että nimenomaan toimitaan. Hmm. Tehdään sen näköisiä työehtosopimuksia kun kullekin toimialalle on hyvä tehdä tai on niin kuin järkevää tehdä ja tämä kyllä käy ytään. Polli, puolueeton talousyksikkö. talousyksikkö. No, sellainen instanssi tarvitaan, sellainen foorumi tarvitaan, missä näitä talouslukuja on koottuna ja nimenomaan laaja-alaisesti ja kun meillä ei sellaista mm -hmm. ole, niin semmoinen tarvitaan tähän työmarkkinatoiminnan tueksi. Mm -hmm. Tässähän ei pelkästään tässä meidän Akavalaisessa, Jukolaisessa, ytn ehdotuksessa lähdetä siitä, että se talouslukujen kerääminen tapahtuu, vaikka se onkin sen sovittelu, sovittelun tukena, niin me ajatellaan kyllä niin, että niitä lukuja kun kerätään, niin on koko tämän neuvottelujärjestelmän tukena. Mm -hmm. se, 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 se rooli ja. on paljon laajempi kuin pelkästään sovittelu mm -hmm. tässä meidän ehdotuksessa. Kyllä. Me ollaan tässä tilaisuudessa kuultu Katarinan toimesta tämä Akavan ehdotus, sovittelujärjestelmän uudistamiseksi keskustelua erilaisista tarpeista, käytännöistä. Mikä on se olenna, olennaisin asia, miten tämä prosessi tästä nyt jatkuu eteenpäin? No itse toivoisin aktiivista keskustelua, että eri toimijat ää, ja päättäjät tulisivat mukaan tähän keskusteluun ja saisimme sitä laajempaa ymmärrystä siihen, että sovittelujärjestelmän uudistaminen on tarpeen. Ja Toivoisin toki, vaikka se ei hallitusohjelmassa nyt luekkaan, että, että asiaa saataisiin vietyä eteenpäin jo tällä hallituskaudella ja viimeistään seuraavaan hallitusohjelmaan. Kommentit Teemulta ja Hollilta vielä tähän. Ei oikeastaan tämän, tämän. kummempaa kommenttia, mitä Katarina tässä otti esille. Toivotaan, että keskustelu jatkuu ja, ja me ollaan käydään mielemmä, mielellämme debaattia näistä ö, yksityiskohtaisista esityksistä, joita me ollaan tehty. Voi olla, että siellä on sellaisiakin esityksiä, joissa ö, keskustelu ja debaatin kautta tullaan johonkin toiseen ajatukseen, mm. että onko tämä hyvä idea vai huono idea. Mutta et, et pääasia että tämä juna niin lähtee liikkeelle sama näkökulma ja olen itse asiassa ihan varma, että tämä aiheuttaa keskustelua tämä meidän ehdotuksemme ja ihan varmasti toiset palkansaajapuolen toimijat ja myös työnantajapuolen toimijat tulevat ottamaan näihin meidän ehdotuksiin kantaa ja tekemään lisää ehdotuksia ja esittävät meille tarkennettuja, tarkentavia kysymyksiä. Näin, näin se pitää ollakin, mutta tämä meidän mm. aloitteemme on nimenomaan keskustelun avaukseksi tarkoitettu ja on ihan varma, että näin myös toimii. Kiitoksia. Kiitoksia Katariina Murto, kiitoksia Teemu Hankamäki, Kiitos. kiitoksia Olli luukkainen ja kiitoksia erityisesti teille hyvät katselijat, jotka tätä lähetystä olette seuranneet. Akava.fiissä Akavan esitys näistä sovittelujärjestelmän uudistamistarpeista on julkaistu ja tiedote sen yhteydessä. Oikein hyvää päivänjatkoa teille kaikille ja näkemiin.